Jibu! Oikein hyvää sunnuntaita, siniverkkarimiestäs, terve! Missä tänään on lauantai? Joo, mutta tää video tulee ulos sunnuntaina, niin meidän pitää niinku leikkiä, että tänään on sunnuntai. Viime videolla kysyinkin tossa noin, että mitähän ruokaa mä voisin kokkailla seuraavassa videossa. Ja en mä saanut siinä hirveästi vastauksia, tonne mun Facebookiin tuli kyllä pari tämmöstä tosi kovaa ehdotusta, että tee mämmiä, linssikeittoa ja sitten oisko ollut jotain Naurusaarten perinneruokaa. Voin sanoa tässä, että mä en tee nyt niitä. That's crap! Mutta ihan ensimmäisessä videossa mä lupasin kuitenkin, että mä tuun kutsua vieraita näihin mun videoihin. Sehän on mun rakas tytär, jonka kanssa me tänään sit kokkaillaan. Nyt tuli tänne rohkeet. Sano moi. Moi. Jännittääkö? Vähän. Ei tarvii jännittää. Sehän on vaan kamera. Mitäs me tänään kokataan? Lettuja, jonka sisälle tulee nutellaa ja banaania. Yeah baby! Yeah. Tämmönen isä-tytär-kokkaussetti. Mitäs me tarvitaan aineksi? Mä vähän otan. Kananmunia. Sitten. Maitoa. Mm. Jauhoja. Jauhoja. Sittenhän meidän täytyy jotenkin ratkoa se, että kumpi tekee ja minkäkin työvaiheen. Otetaanko klassikko kivipaperit sakset tosta ensimmäisestä vaiheesta. Eli kananmunien rikkominen. Kivipaperit sakset. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mä saan rikkoa kananmunat. Jes, eli me laitetaan 0,5 litraa maitoa. Sen jälkeen aggressiivista vispilöintiä ja kumpi tekee? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sä. Letuthan on silleen helppo tehdä, että siihen menee aikaa 0,5 tuntia, niin pääsee jo syömään. Niin kuin meillä tulee täytteeseen nutellaa ja banaania, niin ne tuo sitä makeutta, niin ihan hirveästi mun mielestä ei tarvii laittaa sokeria. Mitäs tälle taikinalle pitää sit alkaa tekemään? Paistaa. Tää alkaa olla silleen, että tää vois oikeesti kohta kääntää. Hei isko, osaako sä heittää lettuu? I'll do what I want! Ei tätä vaikeempaa. Helppoa. Mun kokkauskumppani haahuilee tuolla jossain ihan muualla. Mitä sä oikein teet? Se oli tarkoitus laittaa vasta sinne letun päälle. Kokkimestari, miltä näyttää lettu? Tosi hyvältä. Ensin otetaan nutellaa. Eli näin. Levitellään sitä tähän lettuun. Pitäis koko lettu olla silleen täytetty sillä nutella? Ei välttämättä koko lettu. Nää reunat. Okei, okay, sitten? Banaania. Sinällään helpot ohjeet, kun voi vaan itse päättää, että kuinka paljon laittaa. Näin. Ja mikä tän nimi on englanniksi? Banana Republic. No niin, tää meni hienosti. Joo, eli tän voi... Upsista keikkaa. Tän voi joko kääriä, tai sitten tän voi kääntää kahtia. Ja tässä voi olla jäätelöä myös mukana, aika pitkälti valmiina. Nyt sitten ei muuta kuin syömään. Miltä lettu maistuu? Se on hyvälle. Nyt mä heivasin ton tyttären syömään noit lettuja tonne vähän kauemmaksi ja on aika vakavoituu hetkeksi. Huomenna meikäläinen lähtee kertausharjoituksiin ja mä en oo siis millään tavalla semmonen niinku, mä en tykkää sodasta, tai siis kuka tykkää sodasta, ei varmaan kukaan, mutta
mun mielestä niin kun käsky käy, että pitää lähteä kertausharjoituksiin, silloin pitää lähteä kertausharjoituksiin. Ja mä oon tässä koko viikonloppu vähän fiilistellyt sitä, että päästään metsään yöpymään ja kaikkea, mitä siihen niihin kertausharjoituksiin liittyy. Mä oon vähän harjoitellut sit niitä kuvioita tässä. Jos sua nukuttaa ensi viikolla niin kuin erityisen hyvin, niin se johtuu siitä, että tämä mies valvoo Suomea. Mut kiitos kun katsoit tämän videon. Mä laitan tonne alle ohjeet, miten tehdään toi Banana Republika. Törkeen hyvä, kannattaa maistaa. Seuraava video. Nähdään. Moi. The hero.